Strömberg 20 motin virtaamalla. Tuossa näkyy toi lohkare, mikä on 60 motin virtaamalla juuri tähän. Strömberg 20 motin virtaamalla. Strömberg 20 motin virtaamalla ihan alhaalta kuvattuna. Vasemmalta varmaan saisi liikenteeseen. Strömberg koskee. Mutta näkyy tuo liikkeelle lähtöpaikka. Strömberg koskee. Se on mutkassa keskellä aika pahasti hyvin. Siellä on muutamia kunnon kuoppia. Tässä on se Strömbergin kuoppia kaatamista. Tonne näyttää tasottuvan jonkun verran. Hyviä ei näkynyt vähän ole. Strömberg tässä alaviitossa. Tässäkin ihan hyvät valmiita.